Hyvä. Eli maalintekotrilli eli minuuttikin ihan suurin piirtein mennään sillä nimikkeellä. Teet aloitteen, tulee syöttö tuohon alueelle. Mä teen aloitteen, pelaa! Tulee syöttö, ota haltuun. Seuraava pesi laukasta. Sen jälkeen mä vaihan vaan jonoa. Niin, sä haluut sen pallon, sä saat sen syötön tähän alueelle. Yksi tatsi, ja sen jälkeen pitäis vetää. Te vaihdatte jonoa tässä näin. Alright, herrat, ei muuta kuin mennään. Haltuu ja veto. Hyvä, ja kierretään. Pyydä vaan rohkeasti. Aloite sinne. Laukaisu pitää tapahtua se alueen sisältä. Erinomainen laukaisu. Pysähtä. Hyvä. Okei, hyvä. Jätä pallo käymään lähempänä. Jätä pallo käymään nopeasti lähempänä. Okei. Miksi pallo nousee ylös? Mitä meidän pitää tehdä muutos? Eli painopiste sitten pallon päälle. Tuut siihen paino sinne pallon. Tulee eka tatsi. Kato, kun se maalivahti on. Keskisesti Tää on ylimääräiset tötsät siitä. Sieltä ne. Hyvä ja jatkuu. Pyydä. Pysäytä. Rattakas. Muistakaa vielä tässä kisana hei. Maalinteosta jos suoraan 2 pistettä, jos ripari seuraa tseppat sisään 1 piste. Okei, mennään. Seuraa veto, hyvää erinomasta. Lautaa rintakotkua. Käärinnävä. Katse. Erinomasta, hienoa. Hyvä. Erinomasta. Taseis, hyvä. Hoppa. Niin mitä voit sanoa? Painopiste pallon. Hyvä. Okei. Onks jollain yli 6 pistettä? Onko? Monta 4 pistettä? 2. Hyvä, okei. Ota kartio mukaan ja pallon mukaan tälle toiselle puolelle. Koko ajan siirtyy paremmin. Mieti. Kumpi tulee luonnollisemmin sulle. Hyvä aloite taas sinne alueelle. Haltuun ja vetoon. Hyvä paino siinä. Katse. Ei mitään. Harjoitellaan. Kunnon rintapotku, jalka pöydällä potkastaan. Painopiste, pallo päälle. Tarjoa liikealueelle. Painopiste pallo päälle. Hyvä. Ja pysäyttä jälkeen. Hyvä. Okei. Tuliko lisäpisteitä? Onko jollain yli 6 pistettä? 4. 6. Hetkellä. 8 hetkellä. Okei, keskittykää. Hyvä eka tatsi. Katse ylös. Tuki alkaa. Osuma kohta palloon. Ei pallon alle.
Paine pallon päälle. Mennään vielä vähän aikaa. Katse ylös. Katse maaliin, katse maalivahtiin. Missä se on? Hyvä, erinomaista. Hyvä pojat. Hienoa. Pysäytä. Minä oon puolustaja. Mä oon puolustaja. Teet aloitteen eteenpäin ja liikut tuohon samalla tuohon alueelle ja saat syötä sinne. Haltuun ja laukasit. Missä tällainen tilanne? Eli nyt liikut tuonne vastaan, nyt lähdet sinne ja pidät pallon. Syöttö sinne, noin. Pallo haltuun ja laukasit. Hienoa. Seuraavaksi tehdään aloitteen ja pyydät pallon. Aloitteen ja pyydät pallon. Edelleen. Yhtipohjat. Katse. Katse maalivahtiin. Tuki alkaa. Pallot pysyy alhaalla. Ei aloita tuonne vastakkaan, muut tonne. Sit sä pyydät pallon etuun. Hyvä. Yritetään siihen, että syöt alueen etupuolelle. Ja sit laukaisee. Hyvä. Aloite. Hyvä. Katse. Tuki alkaa. Ripari. Hyvin seurattu. Tehkää reilu aloite taakse. Ritää eteenpäin. Nyt. Hyvä ja hautuu ja katse. Jalkapöydällä kunnolla laulotaan. Seuraa. Hyvä, erinomaista. Paino pallon päälle sinne. Syötä alueen etupuolelle. Pelaa pallo eteenpäin sen kaverille. Pyydä sen pallon eteenpäin. Pyydä. Katse. Muista katse ylös, kun tulee katse ylös. Seuraa! Ripari sisään! Hyvä! Alright, hyvä. Niin kun teet sen aloitteen, mä oon taas tossa seisomassa. Teet aloitteen, tulet alueelle, eka katse on aika hyvä kaikilla, katse ylös. Sitten mieti, missä se maalivahti on. Missä se on? Nyt tulee aika paljon vetoja, ihan hyviä vetoja laadolle, kun tulee matalalle. Kaikki maalivahti kohta. Katse ylös, sitten ota tähän nurkan pois, sijoita ne pallot tarkemmin sen nurkan. Onko? Hyvä, mennään vähän aikaa vielä. Odota, että on paikka, puolustaja. Homma lähtee siitä liikkeelle, kun sä lajat liikkeelle pallon. Eli homma lähtee siitä liikkeelle, kun sä lajat pallon niin just noin, sit lähtee se pallon. Eli toi lähtee liikkeelle, sitten rupeat tekemään. Okei, valmis. Nyt on. Katse ylös, mieti missä maalivahti on. Erittäin hyvää. Aloita. Katse. Hyvä. Katse, missä on maalivahti. Seuraa se. Katse ylös, missä maalivahti on.
Nurkat pojat. Aloita. Muistakaa pallo liikkeessä. Kaverinen pallo. Maltti viimeistelyyn. Keskeltä tulee vielä nurkat pojat vaan haetaan nurkkiin. Syötti tuohon alueen etupuolelle. Kaveri tulee liian pitkään tuohon syödä. Tuohon alueen etupuolelle syöttämään. Hyvä katse. Hyvä. Erinomasta. Katse. Hyvä pojat. Vielä yksi siitä. Vielä menee. Maalit poikki. Mene, aloite. Palloja. Maalis poikki. Kuka tekee? Kuka uskaltaa ratkaista? Ai, meni liian lähelle. Ei hyväksytä. Pelaa. Missä maalivahti on? Missä maalivahti on? Hyvä on. Alright.